tämä elämänpuu rakenne, kaikki ne sepiroineet, niin siihen voidaan sijoittaa koko universumin historia. Ja se menee niin näppärästi vielä, se lähti siitä, että kun mulla on kun se ajatus, että tämä Malkuth-maailma on tämä reilu 5000 vuoden maailma, joka vastaa Maijojen lonkan kalenterin kestoa, niin siinä on semmoinen systeemi, että kukin aikakausi sen sisällä on aina 4 kertaa edellistä lyhempi. Eli tämä evoluutio ja tämä rakenne ajassa menee spiraalina niin, että jokainen kierros on 4 kertaa nopeampi kuin edellinen. Ja kun sitä samaa jatketaan, tätä yksi nappula kerrallaan tätä elämänpuuta tuonne alkuun asti, että se aina on 4 kertaa pitempi se edellinen, niin tullaan niin kuin tuolla Ainsofissa alkuräjähdyksen aikaan noin 15 miljoonaa vuotta sitten, no siis miljardia. Mulla useinkin menee nämä miljardit ja miljoonat sekaisin. Ja sitten mennään askel kerrallaan ja siinä vielä tässä keskellä systeemiä on tämä Daat, se on siis tämä kappalistinen termi, johon osuu sitten toi hirmuliskojen tuho. Ja se jakaa niinku tämän rakenteen niinku tässä niinku kahtia. Ja sitten tämä alapuoli lähtee niinku ihmisapinoiden ja kädellisten kehittymisestä, joka niinku on osa tätä niinku ihmisen kehityskaarta. No nyt kuitenkin tämä varsinainen ihminen, mitä myyteissä kerrotaan, että tämä nykyihminen syntyy vasta täällä. Eli se tarkoittaa sitä, että nämä ihmisen esi-isät, mitä täällä vaiheessa menee, niin ne ei ole varsinaisesti vielä ihmisiä, vaan niitä kutsutaan myyteissä usein kääpiöiksi. Ja Kalevalassa myöskin kutsutaan sitten yksinkertaisesti raudaksi. Ja rauta on siis se ihmisen keho. Eli tuolla on se ykseystietoisuus, joka on niinku se kaikkeus, joka sisältää niinku ihan kaiken, jossa on kaikki tieto, kaikki ajatus, kaikki rakkaus. Ja se rupeaa pikkuhiljaa niinku tulee portaittain sieltä alaspäin. Kun taas vastaavasti samalla fyysisellä tasolla niinku rupeaa tulemaan ylöspäin. Eli samalla kun se rauta, ihmisen rauta, niin kuin tietokoneessa sanotaan, että rauta on se tietokoneen keho ja sitten softa on se sielu, joka pyörittää sitä kehoa. Niin se ihmisen softa, eli se ohjelmisto, kehittyy siellä niin kuin laskeutuvasti ja se rauta kehittyy ylöspäin. Ja sitten kun tulee semmoinen sopiva kohta, että se rauta on tarpeeksi kehittynyt pyörittämään, eli sen keho on tarpeeksi kehittynyt pyörittääkseen sitä tietoisuutta fyysisellä tasolla, sitä henkisyyttä itsessään, niin silloin tullaan siihen kohtaan, jossa nämä sulatetaan yhteen, nämä henkinen ja fyysinen, eli nämä baa ja kaa. Ja se tulee vasta täällä, ja se tulee sitten tässä Joukahaisen tarinassa. Ja Joukahainen on siis niin kuin tämä niin kuin eko-ihminen, dualistinen ihminen, jonka tämä taivaallinen ihminen Väinämöinen laulaa suohon. Ja se suo löytyy sitten täältä vaiheelta. Katsotaan tuo seuraava, missä on vähän yksityiskohtaisempi kuva tästä alavaiheesta. Niin siellä tullaan näihin 3 elementtiä vastaavaan sivilisaatioon, jotka edelsi tätä lopullisesti materiaalista, dualistista aikaa, josta Lemuria ja Atlantis tunnetaan yleisesti. Ne sattuu näihin sefiroihin. Mutta sitten tuolla on se vähemmän tunnettu, johon mä oon laittanut, että se on Hyperborea, mutta sitä esitetään, että sillä on muitakin nimiä, mikä oli se tosi muinainen sivilisaatio ennen Lemuriaa, mutta nehän kaikki myöskin oli rinnakkain. Ja se on yleensäkin tässä kauttaaltaan tässä systeemissä se, että koko ajan ne menee rinnakkain. Eli mikään vaihe ei, se ei mene, pääty tuossa ja sitten alkaa uusi vaihe, vaan aina se uusi vaihe lisätään siihen, mitä jo ennestään on. Ja se tarkoittaa sitä myöskin, että me ollaan edelleen Lemuriassa, Atlantiksessa, Hyperboreassa. Meissä on kaikki ne ainekset, ne on materiaalisella tasolla, niihin liittyvät rakenteet, tämmöiset on sortuneet, mutta meidän tietoisuudessa, mikä on se keskeinen juttu, niin meissä on se kaikki. Me koko ajan vaan lisätään siihen elementtejä. Ja sitten niin kuin täällä kohtassa, täällä mikä on tämä Jesod, tämä alin sefira tässä varsinaisessa elämänpuussa, niin siellä syntyy sitten niillä kieppeillä tämä Cro-Magnonin ihminen, joka on niin kuin fyysisesti katsotaan nykyihmiseksi. Ja
suurin piirtein 35 000 vuotta sitten, jolloin tuli ensimmäiset niin kuin tämmöiset maallisella tasolla tämmöiset kulttuurimerkit, eli oli kalliomaalauksia ja tämmöisiä kuvituksia kaiverruksina kivissä ja niin poispäin. Eli eikö se ole aika jännää se, että monet täällä niin kuin uskoo siihen, että Atlantiksella oli hyvin korkea sivilisaatio. Ja kuitenkin Atlantis oli olemassa jo kauan ennen tätä aikakautta. Ja siellä lennettiin jo niin kuin avaruusaluksilla ja muuta. Ja miten se niin kuin käy yksin sen kanssa, että sen jälkeen sitten oli primitiiviset ihmiset, jotka piirteli ensimmäisiä luolamaalauksia vasta. No ne voidaan sovittaa yhteen nimenomaan sillä tavalla, että ne oli kaksi rinnakkaista kehitysketjua, josta toinen tuli täältä päin ja toinen täältä päin, ja ne ei ollut vielä kohdanneet. Eli Atlantiksen aikana oli selvästi rinnakkain tämä tämmöinen eteerinen maailma, joka oli ei-fyysisellä tasolla, ja Atlantiksen loppua kohti vasta sitten ne niin kuin rupesi todella tulemaan lähelle. Ja siinä vaiheessa, kun nämä muinaisten niin kuin kääpiöiden samaanit niin kuin rupesi harrastamaan transsimatkailua ja käyttämään psykedeellisiä lääkkeitä ja muuta, niin ne pystyvät näkemään kuvia siitä korkeammasta tasosta, mitä Atlantis ja Lemuria edusti. Et sen takia piti muuten kehittää keinoja, millä saadaan niinku maalattua kallioon tai johonkin niitä kuvia, että vauksi, miten huikeita juttuja siellä toisella tasolla onkaan. Ja nyt sitten täällä on se tosi tärkeä juttu tässä kohtaa, ennen kuin siirrytään Malkuttiin, vedenpaisutus. Noin 13 000 vuotta sitten, jolloin suuri jääkausi, niin sanottu jääkausi, päättyi, josta niin kuin sitten, joka johti myöskin sitten tähän niin sanottuun Atlantiksen tuhoutumiseen. Se mitä tapahtui tuossa, kun elämäntuu katkesi, niin siinä niin kuin ihmiskunta menetti yhteytensä siihen korkeampaan tietoisuuteen ja upposi suohon. Eli se oli nimenomaan vesi- ja maa-elementti, jotka sekoittu siinä vedenpaisumuksessa. Ja se on suo silloin, kun vesi ja maa sekoittuu toisiin. Niin kuin ilma ja vesin sekoittuessa se on utu. Eli joukahainen upposi suohon, mutta sitä edelsi kuitenkin se, että joukahainen onnistui ampumaan jousellaan Väinämöisen alas sieltä taivaasta, ja Väinämöinen putosi niin kuin veden ja aaltojen ja myrskytuulen vietäväksi. Mutta katsotaan tätä eteenpäin, miten tämä jatkuu tässä. Teistä varmaan useimmat tietää sen, että kun Raamatussa puhutaan suuresta tulvasta, että Herra Jumala ilmoitti asiasta Noalle ja hänen perheelleen ja kehotti Noaa rakentamaan suuren arkin, johon hän pelastaa niin kuin ihmiset ja eläimet. Kuinka moni teistä tuntee tämän tarinan? Eli jokseenkin kaikki. No kuinka moni teistä tietää sen, että tämä tarina on Kalevalassa myöskin? Eli tässä nähdään se, että meidän suomalaisessa kulttuurissa me tunnetaan Raamattu, mutta me ei tunneta Kalevalaa. Kalevalassa on tämä tulvamyytti todella niin kuin hienosti, ja ruvetaan vähän katsomaan sitä pohjanneito. Silloin kun Väinämöinen putosi veteen pää edeltä, niin pohjanneito sanoi Väinämöiselle, että sun pitää rakentaa vene, ja se vene pitää rakentaa värttinästä. Väinämöinen otti värttinän ja rupesi siitä rakentamaan venettä, mutta tuonen akka hiiden voiman avulla pyöräytti sitä värttinää Väinämöisen käsissä niin, että se lipsahti Väinämöiseltä se värttinä, ja Väinämöinen pisti haavan, ei sormeensa niin kuin prinsessa Ruusunen, vaan polveensa. Ja tästä syntyi Kalevalassa ei vedenpaisumus, vaan verenpaisumus. Ja sen seurauksena tämä valtakunta, eli mikä on Ruususen tarinassa niin kuin tämä valtakunta, joka nukahtaa, niin Kalevalassa se on Antero Vipunen, joka nukahtaa, ja se on se valtakunta.